baby. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan liikaa hytysiä. Ja taas kaikkea pitäis tehdä, mut ei me kuitenkaan ehditä. Lyhyt kylmä kesä, lyhyt kylmä kesä, lyhyt kylmä kesä. No mites tässä? Lyhyt kylmä kesä. Kesä ohi nopeammin kuin Räikkönen. Hei aurinko pilahti, näikkö sen? Pekka Pouta missä ne heltet on? Tarviin ruskettuneen vartalo. En mä voi ikin olla ilman mun paitaa. Baby haluuks nähdä mun rusketusraidat? Ronnie back is back, baby. Lyhyt ja kylmä kesä, ihan